Tekis mieli kiljaista, mutta kun on niin hiljaista, että kananmunan kuoren särkymisen kuulee, silloin sitä omaksensa luulee. Ja pistelee sen huulee. Että oli huono versio tuosta tutusta laulusta. En kyllä tiedä mikä se oli, mutta tuttu. Kahtokkaa, täällä on lunta näin verran hassusti. Joku on kävellyt tuosta. Ei kun nämä on minun jäljet. Joo, no eipä sitten mitään. Minä ajattelin tulla tutustumaan tähän tähän kuvioon. Arvatkaa mitä minä nyt tein. Minä tein sen nyt. Ostin ne puut sieltä, 500 kinttu puuta ilman muuta. Voi hyvänen aika. Tuo pitäisi ruveta tyhjentämään nyt sitten. Laittaa louskutukset kuntoon. Tähän tarvii lisää työvoimaa, sitähän tämä vaan tarkoittaa. Että tarkoittaa tuota niin remonttimiehen lisäksi yhden remonttimiehen tuohon palakkaamassa. Ja hallihomma muuten etenee, piirtäjä on toisesta päästä Suomeen. Tai sillä on mitään väliä, kun pistetään paperia tulee kun menemään tuota niin, sinne päin. Tuosta tuli muuten tuosta Rekonin koukusta mieleen, että pitää yle asiakkaille lähettää Rekonin koukku tuolla roikkuun. Sehän mulla pitää ottaa mukka. Näihin säkkeihin, mitä tähän on nyt kerätty, niin ruveta lopsuttelee leukoja. Ja katsotaan, teinkö minä tänään mitään. Otanko skanian tuolta ja alustavasti rupia laittelen tuohon ja testailen. Minä kerkiä kyllä sitten ennen kuin lauantaina vasta tehdä tuota ryhä. No niin, panukkihan hyppäsi siihen ihan hienosti. Voisi lappaa siihen ekan satsin puita tuossa ja saa vähän tätä keventään taakkaansa tuota. Lempo siellä on jäätä vaan tuolla alla, niin se äkkiä menee tuo piha tuommoiseksi. Kohta kotipihassakin on oltava ketjut. No niin, lapioijanpa siihen vähän se. No systeemi tuolla valmiina, niin pääsee heti kaivaa suojaimet, niin pääsee louskuttamaan saman tein. Jos 5 metristä laittaa, niin tämä on 3-metriselle hyvää tämä. Tai tulisi sitten tipahteluja ja voisi tänne päin ottaa huolettaa näitä enemmän.
Korkatahan tuommoinen fingerporeillinen sitä ensin. Aloittajaiskahalut. Ah, hei, suojala sit vaan ja sammutaan tuon nortin. No niin, hyvä homma, kun on laittanut nämä vehkeet tähän valmiiksi ja nämä systeemit on tällä lailla. Tällä lailla nyt valmiit ja koja ajettu, niin pääsee nopeasti hommaan. Mutta kun teräkin öljyä laitetaan tuonne liraus ostettu puutukurin verkkokaupasta. Samoin kuin tämä Rekoni R3 sähkökäyttöinen vekotin, vaikka se on 13 kW moottorilla, joku luulee, että hirveä sähkösyöppö, mutta eihän se vie sähköä tyhjäkäynnillä juuri mitään. Silloin kun se vonkasee vaan ja harvoin edes ottaa sitä 13 kW, eli eihän se vempaa siellä koko ajan 13. Ja oli mitä oli joka tapauksessa. Ei muuta kuin hommat käyntiin ja vähän muistella, että miten tämä taas meni.
mutta tästä on ollut paljon parranpärinää, että tähän pitäisi olla korokin. Tähän pitäisi olla korokin, mutta ne, jotka oikeasti tekee puita, niin ne ymmärtää, että miksi siinä ei voi olla korokin. Koska tuonne pitää päästä ottaa terältä joskus puita pois, jää niin jummiin joka koneessa, että terä ei mene alas. Sinne ei kyljetty sitten oikeasti millään. Enemmin on parempi, että muuan kalikka tulee silloin tällöin tästä yli, että tuolta pystytään huoltamaan teräaluetta sieltä. Se on se pointti. Ja niistä keskustelut voi lopettaa ja unohtaa. Tai tehkää omaan koneeseen sitten. Mutta sen sijaan tähän kuljettimeen aion tehdä tänne isot korokkeet, että tähän mahtuu paljon tipahtaan puuta. Tein ihan täältä asti semmoisen huomattava korokkeen. Mutta näihin ei oikein voi tehdä ja sitä konetta ei saa sitten kassaa. Jos pitää laittaa tuo, mullahan tämä nyt kiintiänä, sen puolesta ei ole niin hätä. Mutta ne, kellä pitää kone aina siirtää pois, niin jos siihen rakentaa jonkun, niin se ei mene tuo homma ylös. Aina ojasta allikkoon vaan näissä jutuissa. En tiedä kuinka vaan siinä oikeasti menee, mutta siinä ei kyllä montaa minuuttia mene, kun tuo säkki pamahtaa täyteen tämmöisellä puulla. Näin se pitää olla ja näin se on. Thank you.
niin, siinä on säkki täynnä. Olipa niin hauska tuo viimeinen puu, kun se oli aivan S-mutkalla, niin siinä ei pittuuskaan sitten täsmännyt enää. Elikkä moto läpi mennyt miten sattuu, niin vajaamittainen tai sitten liian pitkä, kummipäin liekkä, kun jäi tuommoinen 10 sentin töpää tuonne vielä niin kuin päähän. Tai en tiedä. Mä olisiko se osunut tähän raamiin, mutta kuitenkin niin ei näistä rekonille vastuussa muuten on näistä puista kyllä. Siinä tuli säkki täyteen ja klapiseulat saa puutukkurilta, siitä on uusi versio tehty, mistä on niin kuin täältä sivusta päin työnnetään tämä. Elikkä nythän tämä on työnnetty täältä päin sisään, mutta vaunu työntekin sivusta, niin saa tuon säkin pois, ei tarvi hommaa keskeyttää. Sen saa myös ilman renkaita. Ja uudet mallit on pikkusen korkeampia. Ja sitten uusissa mallissa on täällä alapuolella niin kuin tämmöinen toinen irtonainen niin sanottu kuolapelti. Niin tämä syöttömatto voi olla tuolla kauempana ja se viskaa silloin tuonne ritilän päälle. Nämä ritilät on tänne ylös asti, eli ei ole täällä tätä peltiä, vaan se on alapuolella erillinen pelti. Jota myöten sitten ne pienet roskat ja tuohet, jotka ei jaksa lentää tuonne seulalle, niin tipahtaa jo ennen sitä sille kuolapellille. Nyt on niinku, tämä kun on meillä semmoinen eka versio, niin tämä on pikkusen liian matala näille kahden kuutiosäkkeille, mutta kaikki nämä on niinku kantapään kautta opittuja ja korjattuja. Siis ei tämäkään nyt liian matala ole, tämä on kyllä säädetty niinku kuutio ja puolentoista säkille täältä sikäli löytyisi vielä löytyisi niinku pelivarraa näistä nostaa, että mulla itsellä vaan olisi nyt liian matalalla, mutta siitä huolimatta tehtiin seuraaviin malleihin nuo säätövarat pitemmät ja kehittyneempi versio, huomattavasti kehittyneempi. Voin näyttää sitä tuolta sisältä sitten vähän se. Meillä on sieltä nyt maalaamusta tullut tavaraa niin. Ja lähdössä asiakkaille lomien jälkeen saa Mikki ruveta niitä pakkaa ja laittaa näitä rankoja koneita. Samoin nämä säkitystelineet sitten, niin nämä kans puutukkurilta nämä säkinpitämistelineet. Näin, niin se niinku löystää tämä kuvio. Seuraavissa mallissa myös nämä on paljon lyhyemmät, niin ei tarvitse näin paljon kiskoa. Eli uusissa mallissa se on jo lähtenyt auki. Siitäkin ollaan opittu. Ei tarvii niin pitkiä olla. Nyt tämä lähtee tämä teline täältä pois ja ilman tarvii rälläkkiä hankkeen. Ja kakkua rautoja. Tälle on. Nuo. Ja säkki on vapaa kahleista. No niin, ja pääleissä nyt. Katsotaanpa eikö hienoja, kun ne maalaamusta tulee nuo vehkeet. Hienon näköisiä. Tässä on yksi seula. Tämä on se alapelti, mikä tulee nyt tuon tietenkin väärinpäin. Täällähän oli siinä tuossa vanhassa versiossa niin se pelti, niin se on pois pohjasta. Ja tämä pelti tulee siihen vähän niin kuin jatkeeksi tuonne kauemmas. Se on siellä, uudet kuvat on siellä puutukkurin verkkokaupassa tästä, niin tästä tuotteesta. Ja tosiaan sitten nämä on tehty tällä. Sinne ei puut tartu niin helposti kiinni. Nuo me ruvettiin nyt nämä säkitystelineet, niin nekin on nyt sitten maalaamo tekee, me ei kerkeä itse millään kaikkea, niin käytettiin nekin siellä, niin niissä on tämmöinen hieno kestävä, kulutusta kestävä pinta näissä uusissa malleissa. Kalliiksihan se tulee tuokin, mutta hyvä, mutta kallis. Eikä ne ole kalliita suomalaiseksi käsityöksi, ei mitenkään ole. Ei muuta.